Science Meets Practice Tampere ja aiheena tänään tutkimusnäyttöön perustava liikuntavammojen ehkäisy lapsilla ja nuorilla. Leppäsen Mari, tutkimus- ja kehittämisjohtaja Tampereen urheilulääkäriasemalta on meillä asiantuntijana tänään. Ja tämä perustuu kansainväliseen yhteistyöhön, mitä on taulan päässä tehty ja tietysti pitkään tehty jo liikuntavammojen parissa tutkimusta, niin erittäin mielenkiintoinen aihe. Ole hyvä, Maria. Lähdetään liikkeelle. Kiitos, Marko, ja huomenta vaan sinne kaikille. Joo, mä tosiaan esittelen tässä esityksessä nyt nämä suositukset, jotka me on tehty nyt tänä keväänä EU-rahoitteisessa projektissa. Ja nämä suositukset on todella laajat ja kattaa eri kohderyhmät. Ja tässä esityksessä mä nyt oikeastaan keskityn urheiluseuroihin ja valmentajiin, että mitä suosituksia heille sitten annetaan. Mutta ihan vähän taustaa. Lyhyesti taulasta. Eli Tampereen urheilulääkäriasema on osa UKK-instituuttia ja yksi Suomen kuudesta liikuntalääketieteen keskuksesta. Meillä tarjotaan liikuntalääketieteen erikoislääkäritasoisia palveluita ja monipuolisia testauspalveluita kaiken tasoisille urheilijoille ja ihan sitten kuntoilijoille ja liikunnan harrastajille. Ja yksi iso osa taulan toimintaa on tutkimustoiminta, josta sitten vastaan itse, että taulan tutkimustoiminnan pääpainopiste on tosiaan liikuntaturvallisuus. Ja me tehdään tutkimusta liikuntavammojen epidemiologista, riskitekijöistä ja ennaltaehkäisystä ihan urheilijoilla ja sitten tosiaan liikkujilla, liikunnan harrastajilla ja lapsilla ja nuorilla. Eli tosi erilaisissa kohderyhmissä laajasti tutkitaan tätä aihetta. No sitten nämä suositukset on tosiaan osa tällaista PARIPRE-projektia, Physical Activity Related Injury Prevention in Adolescence, joka on siis nytten toista vuotta käynnissä oleva kolmivuotinen hanke, jota johtaa Slovakian tutkimusryhmä, ja Suomi on tässä yhtenä osana sitten, eli tämmöinen 5 EU:n jäsenmaan hanke. Ja yhtenä osana tätä hanketta me tuotettiin nämä liikuntavammojen ehkäisyn suositukset. Ja Suomesta meitä on edustajina minä ja Parkkari Jari, ja sitten Kerttu Toivo on tässä uutena myös mukana Suomen osalta. Eli UKK-instituutti on siellä vahvasti edustettuna. Ja nämä suositukset oli oikeastaan niin kuin meidän vastuulla tässä hankkeessa. Eli minä ja Parkkarin Jari laadittiin nämä suositukset ja sitten yhteistyössä kommenttien ja keskustelun avulla sitten muiden kumppaneiden kanssa päädyttiin tällaisiin suosituksiin. Nyt on tarkoitus vielä, että seuraavana vuonna näitä tsekataan uusimman tutkimustiedon valossa. Eli vielä niin kuin jalostetaan näitä mahdollisesti johonkin suuntaan sitten tämän hankkeen aikana. Ja vähän taustaa sitten, että miksi tämmöiset suositukset ja miksi tämä hanke koettiin tarpeelliseksi, on sitä, että jo pelkästään EU:n alueella hoidetaan sairaalassa arviolta noin 6 miljoonaa liikuntavammaa joka vuosi. Ja noin 20% sairaaloissa ensiasiassa hoidetuista vammaa. Nyt mä kuulen jotain ääniä. Okei, ehkä se hävisi. Joo, anteeksi. Niin noin 20% sairaaloissa ensiapuosastolla hoidetuista vammoista liittyy liikuntaan ja urheiluun. Ja suuri osa liikuntavammoista sattuu lapsille ja nuorille. Ja lapsille ja nuorille liikuntavammaa sattuu pääosin kolmessa toimintaympäristössä, urheiluseuroissa, sitten koululiikunnassa ja vapaa-ajan liikunnassa. Ja me on selvitetty näitä, kuinka yleisiä näissä eri kohderyhmissä liikuntavammat on, niin osana LIITU-tutkimusta, joka on Jyväskylän yliopiston vetämä tutkimushanke. Ja seurataan edelleen, eli tämä LIITU on tämmöinen seurantatutkimus, missä tasaisin väliajoin tehdään uusi seuranta. Ja mahdollistaa meille sen, että me pystytään arvioimaan, mikä näiden liikuntavammojen osuus Suomessa lapsilla ja nuorilla on. Ja LIITU-tutkimuksen perusteella me on havaittu, että
noin puolet urheiluseurassa liikkuvista lapsista ja nuorista kokee vähintään yhden vamman vuoden aikana. Eli aika isosta osuudesta puhutaan. Vapaa-ajan liikunnassa vähän vähemmän ja koululiikunnassa noin 30%. Ja ylipäätänsä sekä tytöistä että pojista yli puolet kokee vähintään yhden loukkaantumisen liikunnan yhteydessä sen edeltävän vuoden aikana. Ja kun me on seurattu liitututkimuksessa näitä vammoja nyt 2014 vuodesta lähtien, niin me nähdään selkeä trendi, että vammat on yleistyneet kaikissa näissä kolmessa toimintaympäristössä. Erityisen suurta nousua on tuolla tapahtunut koululiikunnassa ja vapaa-ajan liikunnassa, mutta myös siellä urheiluseuroissa edelleen vammat lisääntyy. Tänä vuonna kerätään vastaavaa dataa vastaavasta kohderyhmästä, niin saadaan taas uusimmat sitten tulokset, että mihin mennään vammojen suunnassa. Mutta siis todetaan, että ne vammat on yleistyneet kaikissa kohderyhmissä. No, sitten lyhyesti vaan siitä, että mikä merkitys liikuntavammoilla on ja miten voidaan arvioida sitä, että tässä on niin kuin tämän, ikään kuin todellinen ongelma. On se, että jos me verrataan liikuntavammoja vaikka liikennetapaturmiin lapsilla ja nuorilla, niin me tiedetään, että siellä liikuntavammat aiheuttaa noin 3 kertaa enemmän vajaakuntoisina elettynä elinvuosia, 2 kertaa enemmän sairaalapäiviä ja 3 kertaa suuremmat suorat hoitokustannukset. Eli nämä kustannukset liikuntavammoista on melkokin suuria. Ja kun liikennetapaturmia on varmaankin pystytty vähentämään lapsilla ja nuorilla kiinnittämällä huomiota liikenneturvallisuuteen, niin toisaalta liikuntavammat edelleen yleistyy. No, vielä siitä, että sekä että liikuntavammat tuottaa niitä välittömiä hoitokustannuksia, niin liikuntavammoilla on valitettavasti joillakin liikuntavammoilla myös pitkäaikaisia haittavaikutuksia, mitä ei ehkä kauhean usein tiedosteta. Mut polvivammat on yleisiä monessa lajeissa ja vakavilla polvivammoilla on pitkäaikaishaittavaikutuksia. Tutkimusten mukaan polvivamman kokeneilla nuorilla urheilijoilla on suurentunut riski ihan sen toimintakyvyn ja elämänlaadun heikentymiselle, jopa niin kuin ihan pitkäaikaisesti sen vamman jälkeen. Heillä on suurentunut ylipainoriski ja suurentunut riski siihen, että he lopettaa liikunnan tai urheilun sen polvivamman vuoksi. Ja heillä on suurentunut varhaisen nivelrikon riski. Ja kun puhutaan terveistä nuorista urheilijoista, niin nämä riskit on kuitenkin aika huomattavia. Siitä taustasta. Eli sitten näiden suositusten tarkoitus nyt oli tuottaa tutkittuun tietoon perustuvia ja käytännöllisiä ohjeistuksia näiden lasten ja nuorten liikuntavammojen vähentämiseksi juuri näissä kaikissa kolmessa toimintaympäristössä. Otan tuohon muistutuksena tutkimusnäytön asteen hierarkian. Eli nämä suositukset perustuu vahvaan tutkimusnäyttöön, eli tuonne ylimpään 2 tai 3 ylimpään osioon kolmiota. Eli meta-analyysi, systemaattiset katsaukset ja sitten satunnaiset kontrolloidut tutkimukset. Mutta sitten on hyvä tiedostaa, että liikuntavammoja ja urheiluvammoja ei aina ole mahdollista tutkia esimerkiksi satunnaistetussa kontrolloidussa tutkimuksessa. Eli me ei voida tehdä vaikka niin, että me nyt laitettaisiin syöksylaskijoille toisille kypärät päähän ja toisille ei, ja katsottaisiin, että tuleeko enemmän päävammoja niille, kellä ei ole kypärää. Eli tämmöisiä niin kuin, ei ole eettistä tehdä tämmöistä, eikä mahdollista tehdä tämmöistä tutkimusta, jolloin me tarvitaan myös tämmöisiä kohorttitutkimuksia. Tämä aihealue on sellainen, että kaikkea ei ole mahdollista tutkia. Toki paljon on mahdollista, mutta kaikkea ei. Mutta suositukset tosiaan perustuu sinne kuitenkin vahvaan tutkimusnäyttöön. No, näissä suosituksissa korostuu harjoittelun merkitys kaikissa kohderyhmissä. Meillä on vahva näyttö hermolihasjärjestelmän toimintaa kehittävän harjoittelun hyödyistä liikuntavammojen ja urheiluvammojen ennaltaehkäisyssä. Muut suosituksia, mitä annetaan, liittyy suojavarusteisiin, osin ympäristöön, sitten ihan sääntöihin ja kuormitukseen, lähinnä siellä urheilupuolella kuormituksen hallintaan. Ja sitten haluttiin ottaa tänne myös vammojen kuntoutus, koska vammoja
sattuu ja ne on niin yleisiä, niin mitä suosituksia myös sinne kuntoutukseen annetaan, jotta ne vammoja uusiutumista voitaisiin välttää. Muutama sana siitä näytöstä, mikä nyt siihen harjoitteluun liittyy. Eli meillä on vahvaa näyttöä hermolihasjärjestelmää kehittävän harjoittelun hyödyistä myös nuorilla urheilijoilla. Meillä on vastaavaa näyttöä myös aikuisilla urheilijoilla ja uusimmissa tutkimuksissa ihan sekä lapsilla. Eli tämä harjoittelu vähentää ilman kontaktia syntyneiden alaraajavammojen riskiä noin 35%. Ne on niin kuin meta-analyysin tuloksia. Ja laskee nilkkavammojen riskiä huomattavasti ja sekä myös polvivammojen riskiä 40–80%. Ja on arvioitu tai laskettu, että jos me altistettaisiin kaikki 12–25-vuotiaat riskilajien urheilijat säännölliseen neuromuskulaariseen harjoitteluun, niin me voitaisiin vähentää polven eturistisidevammoja vähintään 40%. Eli tällä harjoittelulla olisi tosi paljon hyötyä, jos tätä toteutettaisiin systemaattisesti kaikille. Ja sen lisäksi, mitä hyötyjä on harjoittelusta, niin tällä harjoittelulla on myös suorituskykyä kehittävää. Eli mä en pidä tästä vammoja ehkäisevästä harjoittelutermistä, koska tämä itse asiassa on ihan sitä hyvää monipuolista harjoittelua, joka parantaa suorituskykyä. Ja sitähän me kaikki halutaan, ei pelkästään valmentajat, vaan myös liikuntavammatutkijat. Eli tällä harjoittelulla saadaan lapsille ja nuorille tutkitusti lisää voimaa, parempaa liikehallintaa, parempaa lihastasapainoa, parempaa tasapainoa, kehitetään nopeutta ja ketteryyttä. Yes. Tässä näkyy kohderyhmät, millä suositukset on annettu. Eli ihan perheille ja nuorille, kouluille, opettajille, sit urheiluseuroille, valmentajille sekä päättäjille. Ja tässä esityksessä nyt tosiaan käyn läpi karkealla tasolla nämä urheiluseurojen valmentajia koskevat suositukset. Muut suositukset löytyy sitten meidän verkkosivuilta ja voitte tutustua niihin. Mutta siis sitten mennään ihan itse niihin suosituksiin. No, ensimmäiset suositukset koskevat nyt sitä harjoittelua ja minkälaista harjoittelua kuinka usein. Eli me suositellaan, että se hermolihasjärjestelmän aktivoivan lämmittelyn tulisi olla säännöllinen osa harjoittelua lapsille ja nuorilla 7. ikävuodesta eteenpäin. Ja se, mitä sitä pitäisi toteuttaa, niin olisi niin, että sitä toteutuisi siellä harjoittelussa vähintään 2–3 kertaa viikossa, noin 15–20 minuuttia kerrallaan ja vuoden ympäri, niin että niissä harjoitteissa se vaikeusaste etenee ja harjoitukset on riittävän vaihtelevia. Eli tämä hermolihasjärjestelmän toimintaa kehittävä harjoittelu tai neuromuskulaarinen harjoittelu tai vammoja ennaltaehkäisevä harjoittelu, millä termillä sitä nyt haluaa kutsua, sisältää siis monipuolisia liikkeitä ja tyypillisemmin tämä on toteutettu osana alkulämmittelyä. Eli siellä olisi erilaisia sykettä nostattavia harjoitteita, juoksukoordinaatioharjoitteita esimerkiksi. Sitten siellä olisi erilaisia hyppelyitä, joissa kiinnitetään huomiota hyvään alastulotekniikkaan, tasapainoharjoitteita, keskivartalon alarajojen lihaskuntoharjoitteita ja jotakin ketteryskoordinaatioharjoitteita. Eli tämän tyyppisiä harjoitteluita joko siinä alkulämmittelyssä, mikä on aika helppo osa laittaa, tai muuten siellä harjoittelussa pitäisi toteutua säännöllisesti viikoittain ja riittävän vaihtelevasti näitä harjoitteluita. No, sen lisäksi, että tätä harjoittelua pitäisi toteutua, niin ei riitä, että se toteutetaan vaikka niin, että annetaan joukkueen kapteenille, että vedä alkulämpö ja jo ne urheilijat on itse vastuussa siitä, vaan niin, että sen harjoittelun ohjauksen pitäisi tapahtua asiantuntevan henkilön toimesta. Eli siis käytännössä koulutetun valmentajan tai fysioterapeutin ohjaamaan. Ja nimenomaan tähän aiheeseen koulutetun valmentajan. Että ei tarvitse olla valmentajan ammattitutkinto kaikilla lasten ja nuorten valmentajilla, vaan että he olisivat käyneet esimerkiksi jonkinnäköisen kurssin tähän tämän tyyppiseen harjoitteluun. Yes. No sen lisäksi, että on tätä
monisisältöistä neuromuskulaarista harjoittelua, niin me suositellaan, että siellä harjoittelussa tulisi huomioida sille lajille tyypillisten vammojen ehkäisy tutkitusti tehokkailla harjoitteilla. Ja näitä siis on tasapaino- proprioseptiikkaharjoitteet, erityisesti nilkkavammojen ehkäisemiseksi. Eli lajeissa, jossa nilkkavammoja tapahtuu paljon, niin pitäisi erityisesti tehdä tämän tyyppistä harjoittaa. Voima- ja liikehallintaharjoitteita, mukaan lukien suunnanmuutostekniikoiden ja laskeutumistekniikoiden opettelua ja liikehallintaharjoitteita näiden yhteydessä. Nämä on tehokkaita erityisesti polvivammojen ehkäisemiseksi. Eksentrisiä voimaharjoitteita lajeissa, jossa tapahtuu paljon lihasvammoja. Ja sitten lajeissa, jossa on olkapäävammoja, niin sinne tarvittaisiin voima- ja stabilointiharjoitteita. Eli tämän tyyppisiä harjoitteita sitten monisisältöisen harjoittelun lisäksi. Jep. Ja sitten suojavarusteista ja ympäristöstä. Me suositellaan, että urheilevien lasten ja nuorten tulisi aina käyttää saatavilla olevia ja jokaiseen lajiin erikseen suunniteltuja suojavarusteita. Ja tärkeimpiä suojavarusteita, ja mistä on vahva tutkimusnäyttö, on kypärä, hammassuojat, suojalasit, eli pään ja kasvojen seudun vammojen ja aivotärähdysten ennaltaehkäisyyn. Rannetuet lajeissa, joissa kaatuminen on todennäköistä tai kaatumisia tapahtuu paljon, esimerkiksi lumilautailu, skeittaus, tyyppiset lajit. Sitten nilkkatuki tai teippaus on suositeltavaa etenkin niille, joilla on aikaisempi nilkkavamma. Eli näillä tuilla pystytään tehokkaasti ennaltaehkäisemään niiden vammojen uusiutumista. Ja käyttö on erityisen tärkeää sen kuntoutumisen varhaisessa vaiheessa. Vastaavaa näyttöä polvituista ei ole niin vahvaa näyttöä. On vähän näyttöä siitä, että polvituista saattaa mahdollisesti olla hyötyä myös polvivamman uusiutumisen ennaltaehkäisyssä, mutta se näyttö on tosiaan vähäisempää ja sen takia sitä ei tässä mukana ole. Mutta joka tapauksessa näiden ulkoisten niveltukien käyttö ei tulisi mennä sen vamman ehkäisevän harjoittelun edelle. Eli sillä harjoittelulla pystytään ennaltaehkäisemään niitä ensimmäisiäkin vammoja ja niveltukien käyttö on pääsääntöisesti tehokkaampaa vaan niiden uusiutumisten ennaltaehkäisyssä. Ja riittävä vaimennus kengissä saattaa auttaa pienentämään rasitusvamman riskiä, mutta tutkimusnäyttö tästä on aika yksipuolista ja näyttö perustuu pääosin varusmiehillä tehtyihin tutkimuksiin, joten kenkiin ei varsinaisesti anneta mitään suositusta ja kengissä yksi malli ei sovi kaikille. No, sen lisäksi, että suojavarusteet, niin annetaan myös suosituksia sinne ympäristölle. Ja suosituksena on, että niitä liikuntatiloja suunniteltaessa ja rakentaessa otettaisiin huomioon sen alustan sopiva kitka ja joustoominaisuudet. Sitten jääkiekkokaukaloissa niiden kaukaloiden materiaalien joustavuus. Ja sitten myös ihan se ympäristön turvallisuus. Eli tuossa vastikään luin jostakin huippusalibändipelaajasta, joka kaatui käsittääkseni niin, että tuli sieltä salibändi kaukalosta tai ringistä ulkopuolelle ja loukkasi itsensä siihen seinään tai vastaavaan, mikä oli sitten sen heti ringin ulkopuolella. Eli siinä ei ollut huomioitu sitä, että se ympäristö olisi myös turvallinen. Niin tällaiset asiat täytyisi ottaa myös huomioon. No, sitten lasten ja nuorten urheilussa välillä tarvitsee turvautua sääntömuutoksiin ja sääntömääräyksiin, jotta sitä turvallisuutta voidaan ylläpitää ja kehittää. Me suositellaan, että kokonaan kasvot suojaavien kypärien, kaulasuojien, hammassuojien ja suojalasien tulisi olla pakollisia nuorilla urheilijoilla näissä suuren riskin urheilulajeissa. Näin toki monessa lajissa jo onkin, mutta kannattaa huomioida myös ne lajit, missä ei vielä ole, ja pitää mielessä, että näiden suojavarusteiden käytön tulee kyllä olla pakollista, ja itse olisin valmis nostamaan sitä ikärajaa koskemaan myös vähän vanhempiakin urheilijoita. Tarvittaessa fyysisten kontaktien määrää tulee rajoittaa lapsilla ja nuorilla, esimerkkinä taklausten kieltäminen lasten jääkiekossa. Ja päähän kohdistuvista taklauksista tulisi antaa ankarammat seuraukset
jotta ne saadaan kitkettyä mahdollisimman hyvin pois. Sitten annetaan suositus myös siihen, että lajeissa, joissa kilpaillaan tosi paljon, niin pitäisi ehkä asettaa siellä lajin sisällä joku suositusmäärä sille, että mikä on sopiva määrä kilpailua. Eli niitä viikoittaisia kilpailujen määrää tulisi tarvittaessa rajoittaa, jotta siellä taataan riittävä palautuminen lapsille ja nuorille. Ja sitten me suositellaan, että vammoja ennaltaehkäisevän harjoittelua koskeva koulutus olisi pakollista kaikille nuorten parissa toimiville valmentajille. Eli liittotasolla sitten tehtäisiin linjausta, että tietyn kurssin käyminen on pakollista, jos meinaat valmentaa lapsia ja nuoria. Sitten kuormituksen hallinnasta. Täällä on aika yksityiskohtaisia suosituksia, mutta laitoin tähän nyt vaan tätä pääkohdittain nämä. Eli ylipäätänsä siihen lasten ja nuorten harjoitteluun tulisi sisältyä riittävästi monipuolista harjoittelua, joka huomioi sen urheilijan yksilöllisen fyysisen kehitysvaiheen ja huomioi eri elinjärjestelmien tasapainoisen kuormittamisen. Nopean kasvun vaiheessa tulisi välttää toistuvia harjoitteita, jotka aiheuttaa suurta rasitusta sinne kasvavalle tukialikuntaelimistölle. Ja ne tulisi ne harjoitteet korvata vähimmän rasittavilla harjoitteluilla. Ja erityisesti siinä nopean kasvun vaiheessa ja erityisesti silloin, jos nuorella urheilijalla on oireita. Eli jotakin kipuja. Suosittelemme, että varhaista erikoistumista yhteen lajiin tulisi välttää. Varhaiseen erikoistumiseen liittyy suurentunut vammariski, eikä siitä muutamaa poikkeuslajia lukuun ottamatta ole hyötyä sen urheilijan menestymisellekään. Ylipäätänsä suositellaan, että urheilijoita kannustetaan aktiiviseen elämäntapaan myös se urheiluharrastuksen ulkopuolella ja että siellä toteutuisi sopiva määrä, riittävä määrä lepoa, unta, ravintoa. Ja sitten suositus siitä, että siellä huipputason nuorilla niin sitä harjoituskuormitusta pitäisi vielä vähän tarkemmin sitten seurata. Sitten vielä käyn läpi tuon kuntoutuksen. Eli huolellinen kuntoutus auttaa ehkäisemään niiden vammojen uusiutumista. Eli me suositellaan, että aina kun jos vamma sattuu, niin sitten sen hoidon ja kuntoutuksen tulisi olla urheilulääkärin tai urheilufysioterapeutin tai heidän yhdessä ja tai ohjaamaan. Ja sitten mielellään niin, että siellä tukena olisi myös muita osaavia ammattilaisia. Tiedostetaan toki, että resurssit lasten ja nuorten harjoittelussa on erittäin vaihtelevia, mutta ajatuksena se, että silloin kun resursseja on käytettävinä, niin niitä ohjattaisiin niin, että siellä olisi tämmöinen moniammatillinen tiimi taustalla ja sitten vähintäänkin niin, että se lapsi saa sitä urheilufysioterapeutin, urheilulääkärin ohjausta, jotta me pystyttäisiin vaikuttamaan myös siihen, että miksi se vamma on alun perin syntynyt. Eli sitten näiden ammattilaisten avulla voitaisiin puuttua niihin tekijöihin, selvittää, että mitkä tekijät siellä taustalla mahdollisesti oli niitä riskitekijöitä ja voitaisiko niitä muuttaa, jotta vamma ei uusiutuisi. Ja sitten toisaalta myös se, että kuntoutetaan se vamma niin hyvin, että sen puutteellisen kuntoutuksen takia ei aiheutuisi uutta vammaa. Eli vamman kierre olisi tärkeää pystyä katkaisemaan. No sitten sen vamman jälkeen tulisi käyttää saatavilla olevia ja tutkittuun tietoon perustuvia ohjeistuksia siihen kilpailun palaamisesta vamman jälkeen. Eli tällaisia Return to Play RTP-protokollia on jo joihinkin vammoihin kehitetty, etenkin takareisivammoihin, lonkkalihasvammoihin esimerkiksi ja polve- ja turistisidevammoihin. Eli näissä suosituksissa tai näissä protokollissa kuvataan se, että minkälaisilla kriteeristöillä urheilija olisi valmis palaamaan sinne lajiin. Niin tätä aihetta tutkitaan koko ajan lisää ja saadaan siitä hyvää näyttöä, mutta meillä on jo näyttöä siitä, että tietyt kriteerit huomioimalla voidaan ehkä välttää sitä, että se vamma ei uusiudu, niin niitä on suositeltava käyttää siinä kuntoutuksessa. Suosituksista me on tehty tämmöisiä someen ja verkkosivuille sopivia kuvia, joihin suositukset on siis hyvin tiiviisti kasattu. Ja tässä on nyt tämä valmentajien ja urheiluseurojen
suositukset kasaava somekuva. Suosituksia tosiaan on siis, niin kun, en muista määrää, mutta paljon, ja tota, ne ei kaikki mahu tähän, mutta pääkohdat on kasattu noihin kuviin. Kokonaisuudessa löydätte ne suositukset UKK-instituutin tai terveurheilijan verkkosivuilta. Ja tuossa on tosiaan esimerkki kuva siitä, mistä on sit mukana myös muiden kohderyhmien suositukset, mutta en tosiaan tässä puolessa tunnissa ehdi käydä niitä kaikkia läpitte, niin suosittelen, että tutustutte myös niihin. Ja terveurheilija.fi verkkosivuilla löytyy suositukset, ja jos nämä sivusto ei ole teille muuten tuttu, niin toivon, että menette sitä katsomaan. Meillä on siis siellä runsaasti tietoa urheiluvammain ennaltaehkäisystä, mutta sitten urheilijan terveydenhuollosta ja ravitsemuksesta ja harjoittelusta ylipäätänsä tosi kattavasti tietoa. Ja toivon, että laitatte terveurheilijan kanavat myös somessa seurantaan. Me tuotetaan infograafeja ja paketoidaan sitä tutkimustietoa sekä meidän omaa että muiden tekemää tutkimustietoa mahdollisimman helppoon ja ymmärrettävään, helposti sisäistettävään muotoon. Pääosin valmentajille, mutta siis myös urheilijoille itselleen, urheilijoiden huoltajille ja terveydenhuollolle. Eli tota, toivon, että menette ottaen terveurheilijan seurantaan somekanavilla. Ja lopuksi vielä tota, mainostan, että meillä on ensi viikolla tulossa ensi viikon keskiviikkona maksuton webinaari, joka on kohdistettu jalkapallovalmentajille, mutta sopii tota, myös muiden lajien nuorten urheilijoiden valmentajille. Eli lasten jalkapallovammoista ja niiden ehkäisystä käymme läpi webinaarissa tuloksia meidän jalkapallotutkimuksesta ja käymme läpi siellä läpi enemmän tätä neuromuskulaarista harjoittelua ja mitä se sisältää ihan konkreettisina liikkeinä ja esimerkkeinä. Eli webinaari kaikille ja sen lisäksi meillä on käytännön koulutuksia tulossa, eli ensi viikolla jo sitten heti keskiviikon jälkeen, webinaarin jälkeen perjantaina Varalan urheiluopistolla käytännön koulutus samasta aiheesta, eli sitten käytännössä opetellaan niitä liikkeitä ja sitä harjoittelua siellä. Ja vastaavat käytännön koulutuskiertueet on myös Oulussa ja Helsingissä on sovittu ja toivottavasti saadaan myös Jyväskylään. Eli käykää terveurheilijasivuilta katsomassa nämä koulutukset ja ilmoittautumiset niihin. Ja kiitos. Mä oon ehkä aikataulussa ja sitten voidaan ottaa kysymyksiä.